No niin, konepajasektorin tuloskausi Suomessa lähti käyntiin Wärtsilän tuloksella ja oikeastaan tulosta voisi kuvata tällaiseksi torjuntavoitoksi, kuten kaikki tietää, niin markkinaolosuhteethan on ollut todella haastavat ja sellaisena jatkuu myös edelleen. Mutta jos vähän katsotaan lukuja Wärtsilästä, niin aloitetaan tilauksista. Siellä mentiin tuommoinen 110 miljoonaa karkeasti konsensusodotusten yläpuolelle, mutta tässä on hyvä huomioida se, että Wärtsilä julkisti tällä viikolla suuren energialaitostilauksen, minkä arvo on kuitenkin 100 ja 200 miljoonan välissä meidän arvion mukaan, niin tätä ei ole varmasti näissä analyytikkoennusteissa ihan täysmittaisesti huomioitu vielä. Kokonaisuutena tilaukset oli ihan kelvollisella tasolla. Liikevaihdossa mentiin selvästi yli tuommoinen 20% yli analyytikkokonsensusodotusten. Siellä energiasegmentti veti yllättävän hyvin ja tämä korkea liikevaihto sitten veti ton liikevoitonkin 10 miljoonaa yli odotusten. Kannattavuudessa oltiin EBIT-marginaalitasolla tuollaisessa 4,5%, kun 4,4 oli konsensusodotuksissa. Yhtiön kvartaalista voi sanoa sen, että kaikki tietää, risteilijät ei ole juurikaan liikkuneet maailmalla ja risteilijöiden huolto on todella kannattavaa liiketoimintaa Wärtsilälle, niin tämä näkyy kyllä selvästi. Ja tilausten puolella rikkipesureiden tilaukset on lähellä nollaa varmasti meidän odotusten mukaan. Ja syynä tähän on se, että matalarikkisen ja korkearikkisen polttoaineen hintaero on niin kapea tällä hetkellä, että laivayhtiöiden kannattaa käyttää matalarikkistä polttoainetta ennemmin kuin rikkipesuri ja korkearikkisen polttoaineen yhdistelmää. Mutta ihan kelvollinen tulos. Päivän kurssireaktioksi odotettiin lievän positiivista. Taidettiin olla äsken pikkasen pakkasella, mutta ihan kuten sanoin, kelpo tulos.